2015 Biden joutui jo toistamiseen jättämään jäähyväiset omalle lapselleen. Politiikassa isänsä tavoin ansioitunut Beau menehtyi aivosyöpään 46-vuotiaana. Surun murtama Biden päätti jättää vuoden 2016 vaalit väliin. Istuvan presidentin Donald Trumpin eri puraa lietsovat puheet saivat hänet lähtemään kampanjakentille vielä kerran. Marraskuun 20. päivä Biden pääsee puhaltamaan syntymäpäiväkakustaan 78 kynttilää. Noustessaan senaattiin hän oli yksi maan nuorimmista koskaan valituista senaattoreista. Hänestä tulee Yhdysvaltain kaikkien aikojen vanhin presidentti. I give you my word. If you entrust me with the presidency, I will draw on the best of us, not the worst. I'll be an ally of the light, not the darkness. We'll choose hope over fear, facts over fiction, fairness over privilege. Ja vielä säätietoja lyhyesti. Suomen virtaa kylmää